Viime viikolla tutustuimme 54 oppilaan Pakankylän kouluun. Nyt lähdemme tutustumaan täysin päinvastaiseen kouluun, nimittäin Espoon suurimpaan yhtenäiseen peruskouluun Saunalahteen. Siellä oppilaita on 830, aina eskarista 9-luokkaan. Miten täällä teidän mielestä näkyy tämä koulun suuruus? Silleen, että ruokalassa on paljon ihmisiä ja sitten on aika paljon niin kuin kaikkia virikkeitä ja pihat on aika isoja, että kaikki mahtuu niin kuin tänne. No hyvät puolet on ne, että kaikille riittää niin kuin kaikkia tarvikkeita, jos perheille ei ole niin kuin omia tarvikkeita, vaikka hiihtoon tai luisteluun. No hyvä on se, että tosi isot tilat ulkona ja sisällä ja no, saa helposti kavereita. Hyvä on se, että on paljon auloja, missä tehdään tehtäviä. Ja mitä huonoja puolia tämmöisessä isommassa koulussa voi olla? No se, että pitää aina varaa kaikki alueet, että kun meitä on niin paljon, niin et sitten kaikki ei voi olla samaa aikaa, koska kaikille ei riitä, niin sit pitää aina varailla niitä, että kellä on vaikka tietokoneet vaikka maanantaisin. Joo, tosi paljon kaikkia rajoitteita, pitää varata tietokoneita ja liikuntasaleja ja tämmöisiä. Joo, eli te joudutte vuorottelemaan jonkin verran sitten. Koetteko, että kun on iso koulu ja paljon oppilaita, niin onko täällä helppo saada kavereita? Joo, saa tosi helposti, koska kaikki on niinku ystävällisiä kaikille, niin kaikki saa helposti kavereita. Saa helposti kavereita. Pakankylän koulun oppilaat halusivat tietää Saunalahden oppilailta, meneekö isossa koulussa esimerkiksi tavarat keskenään sekaisin ja ovatko he huomanneet koulussaan kiusaamista. Ei yleensä oppilaat kyllä vie niitä. Kaikki pysyy kyllä siellä, mihin sä oot jättänytkin ne. Mutta yleensä mä laitan hihaan, niin kukaan ei ota niitä. Ei niitä yleensä kukaan ota, jos ne laittaa omalle paikalleen. Okei, eli tämä huoli oli tarpeeton teidän mielestä, että hyvin pysyy tavarat hyppysissä. No, mua ei ole ainakaan koskaan kilsattu, niin en mä tiedä niin kuin muista, mutta ainakin tuntuu, että jos olisi näin iso koulu, niin kyllä varmaan joitain kiusattaisiin. Harvoin vähän tulee nyt kiusaamisia. Pitää katsoa paljon vaan.